Leonardo, Donatello, Raffaello ja Michelangelo on sellainen nimikompo, joka varmasti jokaisella teistä soittaa välittömästi kelloja ja mieleen muodostuu semmoinen mielikuva tämmöisistä vihreänahkaisista ninjoista ja uskaltaisin väittää, että jokainen suomalainen meikäläisen ikäpolven edustaja on tutustunut näihin teini-ikäisiin mutanttinin ja kilpikonniin sen alkuperäisen animaatiosarjan kautta. Se alkoi Jenkeissä vuonna 1987, mutta Suomeen se rantautui, jos sen ihan väärässä on, niin syksyllä 90, koska mulla on tämmöinen muistikuva, että olin äitini kanssa Anttilassa leluosastolla, vuosi oli 90, just sille, että tyylin ensimmäinen luokka oli alkanut. Ja sinne oli ilmestynyt tänne leluosastolle semmoinen pitkä hylly, jossa oli tosi kummallisia tämmöisiä jotain leluja, mitkä ei ollut todellakaan tuttuja entuudestaan. Jotain turtleseja ne oli, niin kuin, että mitä vittua, että tässä lukee tämmöinen. Ja mutsi oli siinä sitten, että no, että oltiin leluostoksilla, niin valitse vaan, että mikä kiinnostaa eniten. Ja kattelin siinä tutkiin. Siis niitä oli niin paljon kaikkea erilaisia, että ei niinku tavallaan semmoinen niinku runsauden pula iski siinä vaiheessa. Mä en varmaan edes kattonut jokaista, vaan mä olin ihan sekasi. Ja mikä puhutteli mua sitten eniten, niin oli semmoinen hauskan näköinen, ehkä jopa hieman uhkaavankin oloinen tämmöinen sarvikuonohahmo. Eli Rocksteady oli sitten meikäläisen ensimmäinen Turtles-figuuri. Ja silloin mä en tiennyt yhtään, että mistä on kyse, mutta hyvin nopeasti siis tyylin seuraavan viikon aikana, niin mä näin jo ensimmäisen jakson tätä Turtles-animaatiota. Ja tästä alkoi hirveä Turtles-buumi, oikein tämmöinen Turtle-mania, joka pyyhki koko oikeastaan voi sanoa, niin kuin, että länsimaiden yli. Ja sehän kesti tosi kauan itse asiassa. Mä muistan, että lähes koko mun ala-aste ajan Turtlesit oli niin kuin se ykkönen. Se oli niin kuin uusi He-Man siinä vaiheessa. Jossain vaiheessa sitten ala-asteella opin, että hetkinen, että Turtlesit ei itse asiassa alun perin ollut tää sarja, eikä nää lelut, eikä edes peli, mikä oli kanssa, tulee näin vaan, että vuonna 1984 on itse asiassa tullut Turtles-sarjakuva, niin kun, joka on hyvin erilainen, tämmönen hieman ehkä enemmän aikuisille lukijoille suunnattu sarjis, jossa meininki on hieman toisenlaista. Hyvinkin korkealentosta ja siihen animaatioon ja tähän niin kun, Loreen, mikä on meille kaikista tutuin, niin siihen on otettu tosi paljon vaikutteita ja elementtejä niin kuin näistä alkuperäisistä sarjakuvista, mutta tämä on kuitenkin sitten loppujen lopuksi ihan eri juttu. Ja minkä takia mä nyt otan tämän esille, johtuu siitä, että tänään puhutaan vuoden 1990 Turtles-leffasta vaikka tämä nyt sinällään ehkä muistuttaa hyvin paljon sitä animaatioa, niin mä haluan hieman peilata, että mitä asioita on otettu tästä sarjiksesta. Koska oikeastaan voisi sanoa, että tämä leffa perusasetelma tai tämä niinku kaari on ensimmäisessä Turtles-sarjakuvasta, sitten siihen on sekoitettu Raphael Micro Series, eli standalone one shot Raphael oma tarina, jossa hän ystävystyy Casey Jonesin kanssa, ja sitten on myös otettu hieman olisiko se nyt niinku kakkosalbumin lopusta ja kolmosalbumista, niin ne on otettu sitten kanssa tohon leffaan, mutta tietenkin tutkimme tätä elokuvaa, emmekä sarjakuvaa, jotenka mennään tämä edellä ehdottomasti. Ensin hieman muistoja. Mä en itse asiassa muista, että milloin mä oon nähnyt tän ekaa kertaa. Joskus ala-asteella. Mutta en todellakaan teatterikierroksella. Mä olin silloin aivan liian nuori. Ei sen ikäisiä ei päästetty katsomaan tätä elokuvaa. Muistan kyllä, kun mä oon ton ensimmäistä kertaa nähnyt, niin ensimmäinen ajatus oli sille, että wow, että tää on paljon synkempi kuin se
TV-sarja. Että oli selkeästi niin kuin ehkä hieman vanhemmat junnarit oli niin kuin se kohdeyleisö, kun sitten, niin kuin, mitä mä olin varmaan 9-vuotiaasta jotain semmoista silloin. Niin, mutta samaan aikaan oli hienoa nähdä nämä tutut hahmot tekemässä ninja-juttuja, tuttuja asioita, tappelemassa silppuria vastaan niin tämmöisessä live-action-elokuvassa. Että sehän oli niin kuin, mä muistan, että Ysärillä se oli aina, että jos tuli jostain sarjakuvasta tai animaatiosta tämmöinen niin kuin live-action-versio, vähän niin kuin He-Man tai Turtles tai näin, niin se oli aina niin kuin, se oli kova juttu, se oli aina niin kuin se pinnacle, että mihin niin kuin jokaisen tämmöisen franchisen tulisi tähdätä. En tiedä, itse asiassa ehkä jopa niin kuin nykyäänkin ajattelee silleen, että jos franchisista tai että on se sitten sarjakuva tai sarja tai jotain tämmöistä, niin vasta sitten kun siitä tehdään elokuva, niin se on iso. Tai niin kuin että sitten se on saavuttanut kaiken. Vähän tyhmä ajattelutapa, mutta ehkä se vähän tämmöistä on. Mutta joo, siis niin tuttu tarina sillä tavalla, että mistä leffa kertoo, niin New Yorkin kaupungissa on tämmöinen mystinen rikosaalto menossa ja siellä pöllitään ihmisiltä lompakot taskusta ja perkele televisiotkin viedään tosta noin vaan ja tavaroita katoaa ja kukaan ei niin kuin edes ole nähnyt, että ketkä nämä tyypit on, jotka varastelee, koska ne on niin ovelia ja tämmöisiä niin kuin katoaa kuin tuhka tuuleen. Sitten on tämmöinen uutisreporteri April O'Neil, joka sitten uutisoi tästä ja hän on päässyt sitten rikollisjärjestön jäljille ja tietää, että on tämmöinen ninja-klaani, mystinen japanilainen ninja-klaani kuin Foot, jalkaklaania. Ja hän sitten tästä puhuu telkkarissa ja sitten näytetään mystistä pahista, joka katsoo sitä televisiota, heittää siihen veitsen ja sille, etsikää hänet ja hiljentäkää hänet. Hän on tietenkin silppuri. Ja sitten kun nämä ninjat yhyttää sitten tämän Aprilin ja on silleen, että vittu, nyt me vetään sua turpaan, saatana, niin tuleekin teini-ikäiset mutantti niille kilpikonnat ja pelastaa tämä Aprilin. Itse asiassa, jos ihan tarkkoja ollaan, niin se on Raffaello yksin, joka pelastaa Aprilin tässä tilanteessa. Mutta kuitenkin. Ja sitten tämän jälkeen tämä neljän kilpikonnan mestari Tikku, suuri mutanttirotta, hänet kaapataan, silppuri kaappaa sen, ja sitten on oikeastaan niin kuin sitä, että nämä kilpparit sitten yrittää etsiä tätä silppuria. Että oikeastaan voi niin kuin katsoa, että tämä on se ensimmäinen sarjakuva, pois lukien ei ole, ekassa sarjakuvassa ei ole April O'Neilia, Tikkua ei kaapata, ja sitten Casey Jonesia ei ole siinä myöskään. Että nämä kun ottaa pois, niin itse asiassa toi on aika lailla just se eka sarjakuva. Tosin siis siinä ekassa sarjakuvassa ideana on se, että tämä Tikku kertoo heille tarinan menneisyydestä ja siitä, että kuinka hänellä oli omistaja Hamato Yoshi, ja sitten hän kertoo tästä Orokusakista. Eli Orokusakilla ja Hamato Yoshilla tuli kiistaa naisesta ja sitten Orokusaki tappoi sen naisen ja tappoi myös Hamato Yoshin, mutta sitten Hamato Yoshin tämä lemmikkirotta, joka on Tikku, toisin kuin siinä animaatiossa, tämä on alkuperäisestä sarjakuvasta, että Hamato Yoshi ei muutu rotaksi, vaan se rotta kasvaa sitten. Ja nyt sitten niin kuin sariksessa tämä Tikku haluaa kostaa hänen mestarinsa, hänen omistajansa ja Hamato Yoshin niin kuin kohtalon. Mutta niin, erona se että Orokusaki itse asiassa on se, joka kilpaili tästä naisesta, ei ole Orokusaki sarjiksessa, vaan se on Orokusakin isoveli, jonka muistaakseni Hamato Yoshi tappaa, ja sitten tämä Orokusaki on niin kuin pikkuveli Orokusaki, niin sitten tappaa Hamato Yoshin kostona hänen veljensä kuolemasta. Eli tämä on vähän tämmöinen koston kierre. Mutta sitten tässä sarjakuvassa se on tosi tämmöinen niin kuin suoraviivainen, olisiko se tyyli joku 40 sivua vaan. Sitten aika nopeasti mennään siihen, että ollaan siellä katolla, missä tämä leffan viimeinen kohtaus myös tapahtuu. Ja siinä myös niin kuin silppuri tippuu
alas, joskin hän räjähtää siinä matkalla. Sillä on termiittikranaatti, joka sitten tota, niin hän uhkaa niitä kilppareita, että vittu mä tapaan teet tälleen ja näin. Ja tietenkin myös se, että tikku ei ole siinä loppukohtauksessa mukana, mihin palaankin kyllä sitten, kun päästään siihen. Mut joo, tää on siis tää oikeastaan niinku perusidea ekassa sariksessa ja tässä leffassa. Ja mun mielestä tää adaptaatio toimii sillä tavalla, että niin kun, tietenkin siihen on lyöty sitten hieman enemmän lihaa luiden ympärille, mikä on hyvä, koska se tekee siitä kokonaisemman tarinan. Mun mielestä itse asiassa siinä sarjakuvassa, nyt kun mä luin sen, mä oon lukenut siis myös noita alkuperäisiä Turtles-sarjakuvia joskus way back when ala-yläasteella, mutta nyt kun pitkästä aikaa sitten luin tota, niin mä olin yllättynyt, miten nopeasti tavallaan mennään, että et on vaan se syntytarina ja sitten pamautetaan niin melkein suoraan sitten, että mennään tappelemaan silppurin kanssa. Niin totta kai se, että leffassa tämä ei ehkä toimisi ja mitä jännitteitä on sitten rakenneltu. Hieman muista palikoista, mikä tosiaan mun mielestä toimii. Mä oon aina tykännyt itse asiassa tästä niin kuin kilppareiden ja April O'Neillin ystävyydestä. Ja itse asiassa se, miten nämä kohtaa, niin se on ehkä enemmän tosta animaatiosta. Eli April joutuu ongelmiin kujalla tämmöisten jengiläisten kanssa ja sitten tulee kilpparit, jotka pelastaa sen, joskin tässä leffassa nyt on silleen, että tässä vaiheessa vielä niin kun April ei näe näitä sankareita, ainoa mitä hän löytää on Sai, joka on jäänyt sitten Rafaelilta siihen maahan, ja sitten kun Rafael etsii tosiaan tätä Aprilia, jotta hän saisi sen Sain takaisin, niin sitten niin kuin hän päätyy pelastamaan sen sillä tavalla, että hän niin kuin paljastaa itsensä myös Aprilille ja itse asiassa vie sitten Aprilin sinne tänne viemäri kotiin tai heidän salaiseen tukikohtaan, voiko näin sanoa. No, kuitenkin. Ja se, miten tässä leffassa niin kuin tämä ystävyys sitten on kerrottu, tämä on itse asiassa hieman samanlainen kuin sarjakuvissa, joskin erona on se, että siinä April ei ole mikään reporteri, vaan hän on Baxter Stockmanin tämmöinen assistentti. Hän on tosi nero kaikkien laitteiden kanssa. Hän on ollut suunnittelemassa näitä mausereita, jotka on varmaan monelle tuttuja myös sieltä animaatiosta. Niin sitä olin sanomassa, että mä oon aina tykännyt tästä ja mun mielestä tässäkin se on jotenkin, en mä tiedä, siinä on jotain tosi semmoista kivaa ja viatonta ja naivia. Ja sitähän tää leffa on. Tämähän on niin kuin silleen lasten elokuva kuitenkin. Ja en tiedä, toimisiko tää sitten meikäläiselle, jos mä olisin nähnyt tän vasta tämän ikäisenä. En mä tiedä. Siis voi jopa ollakin, koska mun mielestä tässä on yllättävän aikuisiakin teemoja käsitellään. Esimerkiksi just se, kun tikku kaapataan ja sen jälkeen niin kuin Turtlesit on paskana, etenkin kun Leonardo, joka sitten kokee niin kuin tämmöistä niin kuin syyllisyyttä ja tunnon tuskia ja on vähän silleen niin kuin, että mä oon huono johtaja. Mikä on Leonardon arkki? Mun mielestä, siis mä tykkään muutenkin niin kuin, myös on se sitten tässä sarjakuvassa, animaatiossa, leffassa, vähän kaikkialla Leonardon juttu on se, että hän joutuu kamppailemaan itsensä kanssa ja siitä, että onko hän hyvä johtaja. Tässä sitä hieman sitten käsitellään. Joskin, siis mun täytyy, nyt mä otan tämän loppukohtauksen esille, eli siinä vaiheessa, kun kilpikonnat kohtaavat silppurin, niin silppurihan on siis täysin ylivoimainen. Siis kilpikonnat menee yksi kerrallaan päälle ja silppuri vetää niitä aina yksi kerrallaan turpaan. Ja mä oon hieman pettynyt, koska mun mielestä tässä on selkeästi hukattu mahdollisuus siihen, että jos Leonardo pohtii sitä, että onko hän hyvä johtaja, niin tässä ei anneta Leonardolle mahdollisuutta olla hyvä johtaja. Ja itse asiassa niin kuin silppuri päihitetään sillä tavalla, että mestari Tikku ilmestyy sinne ja sitten silppuri hyökkää sitä kohti ja Tikku vaan vähän niin kuin väistää ikään kuin ja heittää sitten silppurin alas, joka on toki tavallaan niin kuin, siinä mielessä hyvä että hän niin kuin opettaa
tai hän näyttää oppilailleen sen, että niin kun, jos sulla on vastustaja, joka on voimakkaampi, niin käytä hänen omaa voimaansa niin kun häntä vastaan. Eli vähän tämmöinen itse asiassa niin kun judossa, on, siinä on niin kun samoja periaatteita, mutta tota niin, niin mua harmittaa se, että tässä ei esimerkiksi nähty sitä. Olisi ollut paljon parempi, että Leonardo olisi ollut se, että okei, me ei voida niin kuin pärjätä tälle yksitelle, vaan niin kuin nyt meidän täytyy toimia porukkana, jotta me voitetaan. Ja nimenomaan näiden kilpikonnia olisi pitänyt voittaa Silppuri, eikä Tikun. Tämä oli vähän niin kuin semmoinen, mikä tällä katselukerralla etenkin pisti kovasti silmään. Mutta muuten itse asiassa täytyy sanoa tuosta niinku tappelusta ja kaikesta, niin siis edelleen ihan helvetin hyvä meininki. Mä tykkään tästä leffasta tosi paljon. Varmasti hyvin paljon on, johtuu siitä, että mä katson näitä nostalgialasien läpi. Ja Turtles on ollut mulle aina niinku iso juttu. Ja se on tavallaan pysynyt mukana siis sillä tavalla niinku tämmönen rakkaus tommoseen lapsuuden IP:hen niin sanotusti. Mutta siis tota... Mä olin tosi hämmentynyt siitä, vaikka mä oon nähnyt tämän monta kertaa, niin nyt oikein kiinnitin huomioon, että miten taitavasti nämä tyypit niissä puvuissa liikkuu. Ja se vaikuttaa siltä, että ikään kuin ne puvut ei yhtään rajoittaisi niitä. Vaikka aivan sata varmasti siellä on ollut niin kuin tosi tukala olla ei pysty tekemään kaikkea semmoisia akrobaattisia juttuja, mitä niinku muuten pystyisi niinku ilmaista pukua, koska nämä tyypit, jotka on pukujen sisällä, ne on tosi taitavia kamppailijoita ja näin. Niin, siis tosi hyvän näköistä. Hyviä koreografioita tykkään. Niinku, hyvä meininki. Okei, saisi olla ehkä omaa makuun hieman väkivaltaisempi, mutta no, tämä on lasten elokuva, niin kaikkea ei voi vaatia. Vaatia kyllä, ja siis sen takia, että kun nämä on oikeasti tehty, tämähän on Jim Hensonin siellä pajassa rakennettu nämä Turtles-puvut, niin se näyttää edelleen hyvältä. Et ainoa, niin kuin mistä ehkä voi naputtaa, niin on se, että välillä näyttää vähän tyhmältä, että miten niiden suu, koska tämähän on animatronisesti tehty, siellä on moottori, joka liikuttaa niitä, niin ehkä ne suut niin kuin, ei mene ihan niin kuin, silleen oikeasti. Mutta en mä tiedä. Siis mä oon silti valmis antamaan anteeksi, koska herranjumala, tää on yli 30 vuotta vanha elokuva ja näin, niin tää on ollut kuitenkin sillä tavalla niin kuin teknologisesti aika huippua ja tosi hyvän näköinen oikeesti. Siis niin kuin, ei CGI:llä niin kuin, ei mitenkään pääse vielä tänä päivänä niin kuin tollaiseen niin kuin vastaavaan tulokseen. Ja myös tää mestari Tikku mun mielestä näyttää ihan hyvältä. Et se on oikeesti niinku hyvin tehty tämmönen vanha rotta, jossa on niinku, kuitenkin niinku tietyllä tavalla sellaista arvokkuutta. Toisin kuin itse asiassa, jos vertaa tähän animaatio-splinteriin Tikkuun, niin sehän näyttää niinku huomattavasti nuoremmalta. Ja siinä ei ole ehkä samanlaista sellaista arvokkuutta kuin tässä Tikussa. No sitten nämä muut hahmot. Haluan verrata niitä hieman muissa medioissa nähtyihin vastineisiin. April O'Neil, hänellähän on siinä aika alkupuoliskolla keltainen sadetakki, joka on selkeästi niinku tämmönen nyökkäys sitä animaatiosarjaa kohtaan, ja mun mielestä April on itse asiassa just sellainen hahmo kuin Aprilin oikeastaan niin kuin pitääkin olla. No sitten hänellä on myös tämä love interest, niin kuin, mikä mun mielestä on ehkä tässä leffassa vähän semmoinen, tämä on semmoinen pakollinen juttu, on se, että Casey Jones, jota näyttelee siis toi, mikä Elias Koteas, mikä on, siis mä tykkään siitä näyttelijästä tosi paljon, ja mun mielestä se on tosi hyvä Casey Jones. Joskin sitä on pehmennetty tosi paljon tähän elokuvaan. Sehän on sarjakuvissa ihan totaalinen psykopaatti. Se, minkä takia se tappelee Rafaelin kanssa silloin, tämähän on niinku ihan sama juttu tässä leffassa kuin alkuperäisessä sarjakuvassa. Eli Rafael huomaa, kun jotkut punkkarit, jotkut pahikset pöllii laukun, tai että ryöstö on käynnissä, ja lähtee
niin kuin estämään sitä, mutta sitten se niin kuin huomaa, että mitä vittua, täällä on joku tyyppi lätkämaski päässä, ja se niin kuin hakkaa tota, niin, näitä tyyppejä, ja ei silleen, että se niin kuin läksyttää, vaan vittu, se on tappamassa, siis tää on vitun psykopaatti, joka ei todellakaan niin kuin jätä tätä hommaa puolitiehen, vaan niin kuin, että se hakkaa niin kauan, kun näiltä jätkiltä lähtee nirri, ja sen takia Rafael niin kun tulee siihen väliin ja on silleen wow, niin kun, että sun täytyy lopettaa, ehkä nämä on niin kun, saanut sen jo mitä se ansaitsi, ne ansaitsi ja näin, ja sen takia nämä alkaa niin kun, tappelee keskenään, ja itse asiassa ystävystyy sitten tämän tappelun myötä, mutta sitten tässä leffassa se on niin kun, enemmänkin, että Rafael haluaa olla se tyyppi, joka niin kun, antaa näille tyypeille köniin, ja sen takia niin kun, ne alkaa kilpailemaan, että kumpi saa nyt tehdä tämän. Täytyy sanoa, että tämä Casey Jones, niin kuin mainitsin, että mä tykkään sitä hahmosta, siis se on itse asiassa mun niin kuin varmaan lemppari. Mun lemppari Turtles on Rafael, mutta ehkä lemppari hahmo hyviksistä on Casey Jones. Ja mun mielestä se on ollut aina siisti se lätkämaski. Ja okay, se on tässä leffassa ehkä vähän tyhmän näköinen, mutta tavallaan siis se on tosi uskollinen sille, mitä se on sarjakuvassa ja mitä se sitten oli animaatiossa, mutta se näyttää ehkä vähän höhlältä. Mutta toisaalta en mä tiedä, että olisiko se toiminut, jos se olisi ollut semmoinen niin kuin Jason-maski päässä, niin ehkä sekään ei olisi niin kuin toiminut, mutta joo. Ja sitten tässä on silppuri, eli Turtlesien arkkivihollinen, tai itse asiassa animaation ja mitä siitä syntyi, niin siinä se on arkkivihollinen Turtleseille. Mutta siis näissä sarjakuvissa, niin ensimmäisessä numerossa nähdään silppurin kuolema. Joo, se tulee myöhemmin sitten takaisin kloonattuna ja kaikkea tämmöistä, mutta noi sarjakuvat, alkuperäiset sarjakuvat kertoo ihan jostain muusta. Itse asiassa ne kertoo enemmänkin semmoista Krangin kaltaisista avaruusolioista, mutta joo, se on sitten eri tarina se. Niin, silppurista. Ensinnäkin siis täytyy sanoa se, että tietenkin nämä kaikki ryöstely sun muu, se on tosiaan tämä jalkaklaani, jota johtaa tämä silppuri. Siis se on jotenkin hämmentävää, että sillä on joku tämmöinen tyhjä varastorakennus, johonka se on, sinne on rakennettu kaikkea niin kuin skeittirampeja, ja siellä on pelikoneita, tämmöisiä arcade-pelejä ja rulettia ja kaikkea. Sitten siellä on ihan vitusti nuorisoa, jotka vetää röökiä siellä. Ja siis tää on joku tämmönen namuse tää luola, niin kuin, että se on houkutellut näitä lapsia sinne, koska täällä on kaikkea kivaa. Ja siellä saa maalata spreillä seinää ja kaikkea tämmöistä näin. Mutta tämä hänen projektinsa on niin kuin just nimenomaan, että se saa näitä niin kuin, tämmöisiä syrjäytyneitä nuoria tekemään näitä rikoksia, ja tällä hän ilmeisesti rahoittaa sen sitten niin kuin tämän kaiken toiminnan, ja sitten hän myös niin kuin valikoi sieltä lupaavimmat nuoret, jotka sitten pääsevät ninja, niin kuin opiskelemaan tätä ninjitsua ja ninjakokelaiksi, niin hän sitten niin kuin reenauttaa niitä, ja tietenkin silppurilla myös on Saito-niminen oikea käsi, joka ei ole käsittääkseni esiintynyt tämän elokuvan ulkopuolella missään mediassa tietääkseni. Ehkä jossain uusissa Turtles-animaatioissa, kun niitä on siis 2000-luvulla tullut ainakin 2 vai 3 erilaista, niin ehkä jossain semmoisessa, mutta ei puhuta nyt niistä. Pysytellään täällä 80- ja 90-luvulla. Mutta niin, silppuri. Silloin siisti se esittelykohtaus, kun silloin helvetisti jengiä niin kuin näitä nuoria on kasattu koolle sinne tehtaaseen, niin kuin ne seisoo, siellä on monta kerrosta ja ne sit siellä nojailee semmoisiin kaiteisiin ja sitten ovet aukeaa ja tulee niin kuin pitkä semmoinen valokeila ja sitä niin kuin silppuri kävelee ja me vaan nähdään aluksi pelkästään se pitkä ja pitenevä varjo ja sitten näytetään silppuri, kun se pitää niille siellä semmoista palopuhetta. Se on mun mielestä tosi siisti, mutta siis mun täytyy sanoa se, että niin kun tää silppurin itse asu, vaikka se on niin kun tyylillisesti uskollinen kyllä sarjakuvalle ja myöskin animaatiolle, niin mun mielestä se näyttää vähän kömpelöltä. Siis et hirveä iso se kypärä,
Ja jotenkin, niin kun sillä on se joku viitta, niin sitten se jonkun toisen tyypin pitää kääriä silleen varovasti sitä, että ne piikit, mitkä sillä on olkapäissä, niin ne ei niin kuin vaurioita sitä tai jotain tämmöistä. Niin se on jotenkin tosi epäkäytännöllisen oloinen, että ja en mä tiedä, okei, ehkä tämmöinen silppuri toimii tämmössä lasten elokuvassa, mutta kuten mä sanoin, Dragon, Bruce Leen tarina leffan videolla, niin se demoni, mitä vastaan Bruce Lee siinä tappelee leffan loppupuolella. Mun mielestä silppurin pitäisi olla tällainen. Sen uhkaavuusasteen pitäisi olla tollainen. Ja siinä on niinku, se on jotenkin tosi, se on myös niinku tyylillisesti hyvin silppurimainen, koska tietenkin silppurin toi asu on ottanut hyvin paljon vaikutteita tuolta samuraiden panssareista, mikä on tosi siisti, ei siinä mitään. Kilpparithan joutuu tappelemaan tässä useammankin kerran näitä ninjoja vastaan, siis jalkaninjoja vastaan, mutta vasta lopussa ne kohtaa silppurin. Ja en mä tiedä, siis just, että totta kai se on mun mielestä hienoa, että silppuri on ylivoimainen, mutta ehkä mä olisin toivonut, että silppuri olisi tuotu vastakkain kilpikonnien kanssa jo aikaisemmin tässä leffassa, jossa niin kun kilparit olisi hävinnyt ja joutunut luikkimaan häntä koipien välissä karkuun, ja sitten viimeisessä kohtauksessa ne olisi voittanut, koska ne olisi oppinut sen tiimityöskentelyä. Ehkä tämmöinen niin kun juonikuvio olisi siinä toiminut hyvin, mutta en mä tiedä, siis mun mielestä tämä leffa muutenkin niinku puksuttaa oikein kivasti eteenpäin. Ja niinku, noi on tommosia juttuja, mitä tulee mieleen sitten niinku jälkikäteen. Mutta en mä ajatellut siinä leffaa katsoessa varsinaisesti sille, että okei, tämä hahmo olisi kyllä pitänyt niinku olla aikaisemminkin tämä kohtaaminen ja näin. Niinku, tämä on 1,5 tuntia hyvää kilppariviihdettä kyllä tämä leffa. Mutta sitten voisi puhua myös näistä kilpikonnista itsestään. Ja mä en muistanutkaan, että ne oli oikeasti aika tämmöisiä teini-ikäisiä tässä. Niin kuin niiden jutut. Mä muistelin, että tää oli niin kuin vakavampi. Ja nimenomaan, että nämä kilpikonnatkin oli vakavampia. Mutta oli niillä aika paljon semmoisia teini-juttuja. Ja etenkin Michelangelo on tämmöinen hahmo, joka sitten niin kuin, jonka kautta tätä kanavoidaan. Aika paljon. Ehkä nyt tuntuu vähän hassulta ja hoopolta nämä jotkut tanssikohtaukset ja just nimenomaan kun tikku on silleen, no niin meditoidaan, niin sitten jatka tanssia. Tämä on melkein kuin meditointia, niin se en mä tiedä. Mutta ehkä se on nimenomaan uppo 12-vuotiaille, jotka todennäköisesti on tämän niin kuin elokuvan kohdeyleisöä. Mutta, ja sitten nimenomaan just se, kun pizzaa leikataan, heitetään pizza ilmaan ja Leonardo lyö miekalle ja sitten yksi pizzaslaiseista tippuu väärinpäin tikun päähän. Ja kaikkea tämän, vähän tommonen, niin en mä tiedä, tuntui silleen, että se on niinku out of place. Tai tää leffa pärjäisi kyllä ilmankin tollasia juttuja. Mutta niin, siis se, että nää tosiaan oli niinku tämmösiä teinejä, paljon enemmän teinejä itse asiassa kuin mä muistin, mikä oli tosi kiva. Ja tykkäsin siitä, että tässä tuotiin suurimman osan kilpikonnista niin kuin luonteen piirteitä esille. Michelangelo selkeästi on se jengin niin kuin, vähän semmoinen ADHD-tyyppi. Ja sitten Rafael taas oli nimenomaan se, joka ottaa kaikista eniten niin kuin itteensä ja tappelee. Niin kuin siis se on eniten törmäyskurssilla niin kuin omien veljien kanssa ja tälleen. Et sillä on, niin kuin, se on se angstaava kilppari. Ja sitten Leonardo taas on nimenomaan se, joka on niinku se ottaa kaikista vakaviten tämän niinku homman ja yrittää kantaa sen vastuun ja yrittää olla johtaja. Johtaja näin. Mutta Donatello itse asiassa jää tässä aika niinku silleen niinku taustalle, että se ei oikeastaan saa hirveästi kyllä niinku sitä omaa tämmöistä tekhie-nörtti juttua, mikä on jo itse asiassa alkuperäisessä sarjakuvassa, niin se jää niinku vähän ehkä niinku taka-alalle. Ja sitten tässä tietenkin on tämä Danny, joka on sen Aprilin pomon poika, joka on osa Food Clania, joka muun muassa, niinku, eikö se johdattaa niinku ne ninjat sinne kilpikonnien tänne kotiin ja milloin niinku tikku
tikku tota niin, kaapataan sieltä, joka itse asiassa muuten sarjakuvissa itse asiassa on sillä tavalla, että kakkosalbumissa Mauserit tulee, ne hyökkää sinne tota niin, niiden kotiin, ja tikku niin kun tässä vaiheessa tappelee Mausereita vastaan ja pakenee sieltä kotoa, ja sitten tota, sitä, no joo, se kaapataan sillä tavalla, että se löydetään niin kun henki toreissaan, ja tyypit on silleen niin kun, vähän silleen, niin kun, että okei, onpas iso rotta, että pitäisikö se päästää tota, niin, niin tuskistaan, ja sitten se puhuu, niin what? Rotta, joka puhuu, ja näin hänet kaapataan, eli silpuri ei liity tähän niin kuin mitenkään näissä sarjakuvissa, mutta tätä asiaa oli vähän niin kuin, koska myöhemmin tietenkin sitten kilparit pelastaa tikun, niin tämä oli sitten sidottu myös tähän leffaan, mikä on mun mielestä ihan toimiva juoni, joka on nähty kyllä niin kuin sit myöhemmin tota, niin esimerkiksi animaation puolella on kyllä legendaarinen jakso tämä, missä tikku roikkuu sieltä köydestä ja sitten kilpikonnat tulee siellä teknodromeissa ja ne hyppää pelastamaan tikkua, kun Bebop ja Rocksteady juoksee toisiaan vastaan. Ding! Pahkia lentää. No joo, mutta se, tämäkin on ehkä jonkun toisen videon aihe tämä. Mutta siis kaiken kaikkiaan mun mielestä tämä ensimmäinen Turtles on tosi onnistunut elokuva. Ja mä tykkään tästä edelleen tosi paljon. Eihän tämä nyt ole mikään sillä tavalla tarinankerronnallisesti maata mullistava, mutta tämä on mun mielestä teknisesti tosi mullistava. Ja siis nyt mä tarkoitan nimenomaan näitä Turtles-asuja ja mitä nämä näyttelijät pystyy tekemään noiden asujen kanssa. Tosi siistiä. Ja onhan tämä niin kuin todellakin high concept idea, tämmöinen niin kuin nämä tota, niin kilpikonnat. Ja itse asiassa muuten siis täytyy se sanoa, että vaikka varmasti moni sen tietääkin, niin alun perinhän tämä sarjakuva on lähtenyt liikkeelle vähän niin kuin, en tiedä, parodia on ehkä väärä sana, vaan tota, niin kunnianosoituksena ikään kuin Daredevil-sarjakuvalle. Eli vähän niin kuin nyökätään siihen suuntaan, että mitä Daredevilissä on. Siellähän on Käsi-niminen ninjaklaani ja sen, tässä on jalka. Ja se, miten niin kuin, näistä, miten kilpikonnat syntyivät, niin sehän on niin kuin tavallaan liitetty sillä tavalla, että se, miten Daredevil syntyi, niin voisi olla tämä tarina sillä tavalla, että mitä tapahtuu pinnan alla samaan aikaan, niin nämä tyypit syntyivät. Sen muuten haluan tässä pointata vielä esille, että alun perinhan, vaikka nämä sarjakuvat on mustavalkoisia, niin kansissa näkyy, niin alun perinhan nämä kaikkien noi bandanat on tota punaisia, eikä tämmöisiä värikoodattuja, mutta tietenkin siihen animaatioon ja näin, niin noi värithän on sen takia tehty, että nämä tunnistaa helpommin, että kuka on kuka. Mutta siis tosiaan oikein soiva peli, ja kyllä tätä kattelee niin kuin mielellään edelleen, toki nostalgialla sit päässä, mutta siltikin hieno aloitus kyllä tota, niin, sen tälle Turtlesien seikkailulle niin kuin valkokankaalla, joka jatkuu ja jatkuu ja jatkuu, ja itse asiassa nyt elokuussahan on tulossa uusi Teenage Mutant Ninja Turtles animaatioelokuva, ja nimenomaan siis animaatioelokuva. Ja ennen kuin lopetan, niin haluan teille näyttää, tämä on mun mielestä hieno täällä DVD, siis tota, tämä levy niin on niin kuin pizza. Itse kun katsoin tämän elokuvan, niin nautin pizzaa ja mulla oli myös Turtles Pipo Pass. Joo. Hei, tota, kertokaa te tuohon alapuolelle, mitä te tykkäätte tästä elokuvasta, niin jatketaan keskustelua siinä. Ja tämähän video nyt starttaa ikään kuin tämmöisen Turtles-kesän, tai ehkä voi sanoa, että Turtles-heinäkuun, koska mä tuun käsittelemään nytten tässä kaikki Turtles-elokuvat, tai kaikki Turtles-elokuvat, no kuitenkin kourallisen Turtles-elokuvia ennen kuin elokuussa tulee sitten se uusi leffa. Joo, kiitos kaikille katsojille, pistäkää kanava ihmeessä tilaukseen, ellette ole jo sitä tehneet. Nähdään taas tuossa muutaman päivän kuluttua jonkun uuden aiheen parissa. Moi moi!